kuulijat siellä ruudun toisella puolella. Tähän aikaan vuodesta meillä orkesterissa on yleensä vuoden kiireisin aika. Tänä vuonna tilanne on erilainen, kun emme pääse soittamaan konsertteja yleisön läsnä ollessa. Voimme olla onnellisia siitä, että teknologia mahdollistaa meille konserttien tuottamisen vaihtoehtoisella tavalla. Siitä huolimatta meillä on ikävä yleisöämme, ihan jokaista teistä. Meitä lohduttaa kuitenkin se, että tiedämme kriisin olevan ohimenevä. Kriiseistä on selvitty läpi ihmiskunnan historian yhdessä, ja niin selvitään tästäkin. Tämä konsertti on tuotettu yhdessä Lohjalla toimivien yritysten kanssa. Yritykset lähettävät teille seuraavat joulutervehdykset. Sappi, Kirkniemen tehtaan paperin tekijät, toivottavat kaikille tervettä, turvallista ja lämminhenkistä joulun aikaa. Kauppakeskus Lohi haluaa toivottaa asiakkailleen tunnelmallista ja rauhallista joulua. Pidetään huolta toisistamme, yhdessä olemme enemmän. SSO toivottaa lokoisaa joulun aikaa ja hyviä hetkiä. Lohjan Nordea kiittää asiakkaitaan kuluneesta vuodesta ja toivottaa kaikille oikein tunnelmallista joulun aikaa. 100-vuotias Lohjan Yrittäjät ry toivottaa hyvää joulua. Lopuksi toivotan vielä Lohjan kaupunginorkesterin puolesta oikein hyvää joulua ja terveyttä vuodelle 2021. Thank you.
Thank you.